6,000 people. If I am not working in Olkiluoto, my sister or my aunt or some of my neighbors is working there, so we are not so near, like working in Olkiluoto. Maybe that's why we are not the first ones who are against. Osoitan nyt sitten 10 potenssiin miinus 6 on. Siis voihan tää. Siis 10 potenssiin miinus 6 on 6 todennäköisyys olen sekunnin kuluttua tuolla 100 metrin syvyydessä. Näin se on. Nämä on, niin nämä on vaikeita asioita, nämä on tosi vaikeita asioita. Meteoriitti tulee tohon, se on varmaan 10 potenssiin miinus 10 tai jotain. Kyllähän meidän sitä pitää pelätä. Kyllä meidän sitä pitää pelata. Ja toisaalta te olette todella bisnesmiehiä. Te olette kusettanut Eurajoen kuntaa, pystynyt neuvottelemaan niin hyvät sopimukset. Te pärjäätte aina, te olette fiksuja. Nää ei pärjää millään teidän kanssa. Se on niinku totuus, kylmä totuus. I especially want to thank you foreigners who have come to help Finland to get a new power station. You have left your home, and in that meaning it comes very close to the story when Jesus was born. They were also moving, they were traveling around. Olkiluoto 3, c'est vraiment le premier projet de la renaissance du nucléaire dans le monde entier. Il fallait un premier. Les Finlandais ont été les premiers. Donc cette place, ils ne la perdront jamais. Ils auront toujours été les premiers. On ne peut plus maintenant rattraper ce que les Finlandais ont fait.